testataan toimiiko meidän mikki ollenkaan. Kukaan ei voi estää mua tekemästä tätä liikettä. On kynsihuoltajien kauhu oikeesti. Eka vauhtijuomat. Housut tippuu. Vittu mikä työmaa. Aloitan reeni. Sitten kellosta, koska muuten reeniä ei ole tehty, jos ei ole kellossa päällä. Bulksuilla heti alkuun. Eka vauhtijuomat. En tiedä. Ei varmaan ketään yllätä, treenataan taas jalkoja. Jälleen kerran. Säädetään vaan eka vanhalle kaikki kuntoon, että ei säreitä mitään. Se on helvetin hyvä. Oikein hyvä. Uskaltaa heittää painoa. Eihän siinä. Pitäisikö mun höpöttää jotakin? Häh? Ei oo vitsi. Vielä. Kyllä mä itsestäni varmaan kohta jonkun keksin. Ehkä. Housut tippuu. Jaha. Tupea video. En tiedä, on tästäkin vähän taas aikaa kun tämmönenkin on tehty, mutta en tiedä. Tuli tämmönen mielenhäiriö. Koodasin kätyrä tehdä YouTubeen video, tässä sitä saatana ollaan nyt sitten. Mutta reenataan tänään ja pakaraa. Tänään on mulla kierron mukaan. Aloitetaan bulgaarialaisilla ja höpistään kuulumiset. Mut tehdään eka vähän hommia myöskin. Au. Tuntuupa ikävälle. Huhhuh. Välikuolema ja seuraava. Helppo oli melkein. On vähän ollut ongelmia tuon vasemman pakaran kanssa, että kun mä tykkään tehdä alaselällä. Komistaa vahvan selän, niin sillä on hyvä tehdä bulksutkin. Vittu mikä työmaa. Celsius potkii takaisinpäin. Tuon voi editoida pois. Mut joo, vähän on long time no see. Kyllä YouTuben suhteen ei siis... no viime vuoden kisakausi ja viime talven kisakausi meni molemmat ihan päin helvettiä, niin kuin moni on varmasti IG:stä nähnytkin. Vähän terveysongelmia ja vähän loukkaantumisia. Mutta niistä on selvitty. Nyt oli pientä olkapäävammaa sitten tässä keväällä ja nyt on sekin kunnossa, ainakin suurin piirtein. Niin vähän ollut omat treenit kyllä hajanaisia, mutta jalkoja nyt on jotenkin pystynyt reenaamaan sen jälkeen, kun viime talvena murtu toi vaaravasti, niin se vähän rajoitti reenaamista. Mut joo, edelleen reenataan kyllä näitä käpäliä, että velkku tavoitteena edelleenkin ei se ole mikään hävinnyt, nyt on vaan tullut aika paljon mutkia matkaan. Et edelleen kyllä jalkoja 3 kertaa viikkoon ja vähän enemmän ehkä optimoidummin, kun on ollut vähän ongelmia saada osumaan tonne lihaksiin. Mut tehdään toinen jalka välissä ja höpistää sit lisää. Se oli helppo. Se on oikea jalka, mulla on noin paljon helpompi. Siksi se on ärsyttävää tehdä, kun oikea tekee ihan hyvin, mutta niin kuin vasemmasta näkyy äsken, niin se struklaa ihan täysin. Mut joo, ei niinku... No, vähän niinku tossakin näkyy noista bulksuista, niin vähän on puolieroa, mutta silloin mennään sen heikomman mukaan ja tosi tarkalla tekniikalla, että ei auta romulle ruveta leikkiä. Pitää olla tosi tarkka, että sä saat sen tehtyä sillä, minne sä haluat, etenkin kun mulla on tosi vahva puoliero. Me katsottiin koulussakin mun jalkoja, kun arvioitiin lihasmassaa, niin mulla on vasemmassa seulassa vähemmän lihasta kuin oikeassa, se näkyy. Ja jos muuten niinku kuulumisista, niin viime syksynä, kun kisakausi meni päin helvettiä, niin sit siitä 1,5 kuukautta myöhemmin sain tiedon, että pääsin opiskelemaan fysioterapiaa huonolla lukiotodistuksella. Mutta se oli se, mihin mä tähtäsin. Enkä mä olettanut, että mä pääsen siinä kohtaa. Mun tähtäin oli nyt niinku tämän vuoden keväällä, että olisi mennyt pääsykokeisiin. Sitten kävi vahinko ja kaikki suunnitelmat meni tammikuussa uusiksi, kun koulu alkoi. Sitten on painanut töitä tässä niinku koko kevään ja tuli kaikki valmennussovelluksen muutokset. Ja sitten perusti uuden yrityksen, eli Elite Coach Academyin 2 yhtiökumppanin kanssa, eli oman personal trainer-koulutuksen perusti sitten huhtikuussa ja se starttaa nyt vuonna 2026. Nyt sitten sitä rakennetaan tällä hetkellä. Niin sanoisinko, että teet tekemisen puutetta tässä treenaamisen ja koulu- ja töitten ohella.
Testata sitten säädöt. Sumoprässiä. Siis tällä liikkeellähän ei mun reeniohjelmassa ole oikeasti mitään järkeä. Mutta mä tykkään tehdä tätä, niin siksi tätä on pari sarjaa. Et joskus voi olla näinkin, vaikka tää ei periaatteessa niin kun mun ohjelman rakenteeseen sovi yhtään, koska tää tekee vähän toistuvuutta. Mutta mä tykkään tätä tehdä, niin minä teen. Piste. Kukaan ei voi estää mua tekemästä tätä liikettä. Ennes minä itse. Se on hyvä. No älä jaksa. No voi nyt vittu. Voitko nyt mennä? Mä vihaan näitä. Ei löydy reikä. Ihan oikeesti. Miksi et sä mene, vaikka sä oot kohillas? 2 hours later. Noi, kiitos. Dankeschön. Sitten tavara. Ei mitään hajua, että miten paljon, mutta laitetaan jotakin. Okei, voi saatana, tää tulee tuntua pahalta. Okei, toi tuntuu pahalta. Tää on kiva. Tää on tosi kiva. Varmaan joku miettii, miksi mulla on vyökin tässä prässissä, mutta ei se oikeasti mitään varmaan auta, mutta mulla on tukevampi olo tehdä prässiä ton kanssa. En tiedä miksi. Ei se mitään, kerran se kirpasee. Nyt koitan nainen kestää. On vaan hetkellistä se kipu. Helppo. Ai jumalauta. Okei. Tuntuu se vähän pahalta. Lemppariliike, miten mä sanoin äsken. Mä hikoilen kuin pieni sika tällä hetkellä. Housut tippuu taas. Tämä on kyllä yksi helvetin sketsikahahmo kyllä kun mä reenan. RDL. RDL ja varusteurheilija laittaa kaikki varusteet päälle kun tehdään jotakin. Laura sanoo, että mun pitää kertoa lisää mun kuulumisia. Epäilit, että mä en ole kertonut ihan kaikkea, niin mua kyseenalaistettiin tässä. Fyssarikoulu alkoi. Perustettiin oma PT-koulutus. Töitä on riittänyt siis ihan huipusti. Et kiitos kaikille asiakkaille siitä, että ei ole tarvinnut lähteä etsiä muita töitä. Valmennuspalveluita on koittanut kehittää koko ajan eteenpäin. Sitten PT-yrittäjien mentorointeja on ollut koko kevään. Mä en ole edes missään maininnut siitä, että aina säännöllisesti joku kysyy aina, että viittikö jeesata PT-toiminnan aloittamisessa, ja niitä on ollut. Ja nyt syksyllä mulla on semmonen 10 PT niin kuin workshoppi, mikä myytiin loppuun muutamassa päivässä, ja kiitos siitäkin. Ja koulu alkaa 3 viikon päästä, nyt kun tätä kuvataan, eli 13. elokuuta. Siis niin kuin 13. elokuuta alkaa koulu, nyt on heinäkuu, kun tätä kuvataan. Mutta käsipaino karkkaa. Apua! Ei siinä koko kevät tuli tuossa anatomia, että se oli vähän hazardi, kun 25 opintopistettä naaras töitten ohjeella tuossa keväällä. Mutta se on tällaista. On se auttanut ainakin näissä hommissa, mutta tehdään nyt yksi sarja välillä. Mun kynsihuoltajien kauhu oikeasti. Okei, sitten RDL. Hyi. Tuntuupa ikävällä. Nyt mä saan höpistä. Mun piti kysyä Lauralta lupaa äsken, saaks mä höpistä jotakin. Mut joo, tää mun reeniohjelma näyttää vähän hauskalta tällä hetkellä, että siinä on periaatteessa vähän samoja liikemalleja vähän eri tavalla. Että ne ajaa niinku periaatteessa samaan asiaan, siis Bulgarialla ja RDL. Mut kun siinä on sitten taas mulla itselläni se syy, miksi ne on, niin mullahan niitä vaan 2 sarjaa aina, eli niitä ei ole volyymiltaan ihan hirveästi. Niin ensinnäkin mä saan niissä sen irti, mitä mä haluan. Yhden rajan liikkeessä mä saan sen mun heikomman korjattua. Ja sit mulla on joku romuliike siihen vielä, koska sitten bulksussa taas se romu jää oikealta jalalta esimerkiksi vajaaksi, kun sen pitää pysyä tasassa sen vasemman kanssa. Niin siksi mulla on se RDL siellä. Lantionnosto mulla on eri reenistä, sitä ei ole tässä, niin siksi se nyt ei ole enää niinku turhaan tässä. Ja niin kuin mä sanoin, että toi sumoprässi on ylimääräinen hauska romuliike.
Sitten tehdään takareisiä, pakarapotkuu keskimmäiselle pakaralihakselle. Mikä se viimeinen oli? Olisiko ollut loitonnusta vähän sen vielä? Ja niitäkin on vaan 2 sarjaa. Et silleen aika järkevällä volyymilla. Et ihan semmoista pääty-feilurea mä en hae, koska mä teen 3 kertaa viikossa jalat. Eli siksi täytyy miettiä, että miten kovaa tekee. Et riittävän kovaa, mutta mä en voi viedä millään supersetillä itteni yli ja ympäri, koska mä en palaudu sit seuraavaan, kun mulla on ylihuomenna taas jalkareeni. Mutta se on ollut toimiva. Tällä on menty 2 vuotta ja tää on ollut oikeasti toimiva, niin miksi hyvää muuttaa? Ainakaan vielä. No nyt! Nyt ei tunnu pöljältä. Sitten mennään. Takareisiä. Tässä on vaan harmi, kun mulla ei ole nyt sitä vyötä, mikä mulla on aina liikussa. Mun nostovuo ei yllä mun ympäri. Mä oikein tiedä, pitäisikö vetää joku dieetti tai jotain. Tai se ei riitä siis penkin ja mun ympäri. Kun mä teen polven koukistusta, niin aina sitten pysäyttää sen liikkeen siellä koukistuksen tavallaan ajatuksena, niin sit mä saan enemmän irti siitä venytysvaiheesta. Vähän se ei ole tarkoitus tehdä semmoista kunnon stoppia, vaan ajatuksena semmonen ihan 0,5 sekunnin pysäytys, niin sit se auttaa tavallaan kontrolloimaan sitä venytysvaihetta vähän se, että lihas joutuu tekemään töitä, niin se on ihan toimiva vinkki, että jos haluaa tästä vähän enemmän irti. Tehdään 1 vielä pois. Koittakaa jalat vielä jaksaa. Hyvä mennä töihin illalla, kun on asiakkaita ohjaamaan. Toivottavasti mun ei tarvitse näyttää mitään jalkaliikkeitä, kun voi tuntua pahalta. Ei mene. Se oli siinä. Kyllä osuu ja upposi. Sitten tehdään vähän pakarapotkuu tonne keskimmäiselle pakaralihakselle vähän. Vähän vahvistuu sekin kaveri sieltä. Lähdetään tekemään. En viitti rykästä. Se on ihan tuntuu kivikovalta jo toi lihas. Sinne upposi. Sinne meni. Se on aika pieni paikka. Mulle mä saan sen sinne uppumaan. Että ei sen ihmeempää. Tekee höpötinttiä tälleen maanantai-aamuna reenata jalkoja tälleen lujaa, mutta kun mä en reenannut viikonloppuna, kun oli pakko huilata. Mutta varmaan viime syksystä lähtien on säännössä tullut kysymystä, milloin mäkin saan seuraavan kerran, niin siis ihan rehellisesti sanottuna en tiedä. Te voitte kuvitella tuon työmäärän, mikä tällä hetkellä on, kun rakennetaan yhtä uutta PT-koulutusta ja kouluja. Sitten mä haluan hoitaa mun työt hyvin ja totta kai mä haluan pystyä reenaamaan ja pitää itsestäni huolta. Et koko ajan mä mietin sitä eteenpäin omankin reenaamista. En mä sen takia, että mä en nyt ihan heti tuu menemään lavalle, ei tarkoita sitä, että mä lopettaisin kaiken vaan tosta noin. Vaan mieluummin otan ihan kunnolla aikaa ja treenaan ja koko ajan mielessä. Sitten kun on hyvää, niin sit sinne pystyn optimoimaan se kilpailukauden. En mä viitti tehdä sitä sitten puolivaloilla, niin kuin toi viime talvi meni sen murtuman takia esimerkiksi, niin en mä viittinyt sitä lähteä tekemään loppuun. Ja se ärsytti jo ihan riittävästi. Ja sitten toinen juttu, niin valmennuspaikoista kysellään ihan jatkuvasti. Ja etenkin ohjatusta valmennuksesta mulla tulee melkein viikoittain useampi kysely. Niin ohjatut valmennukset on loppuun myyty koko loppuvuodeksi. Eli mä en ota yhtään uutta asiakasta enää sinne, ellei vapaudu tietenkin tähän paikkaa. Et niistä nyt kannattaa laittaa ihan suoraan sähköpostia, löytyy alta, tai sitten mennä mun nettisivuille. Mutta online toimii myös. Online on ihan täysin samanlainen kuin ohjattu. Ainoa ero on se, että tekniikat katsotaan etänä ja niin edelleen. Et sielläkin mulla on tosi hyvä määrä porukkaa ihan ympäri maailmaa käytännössä, että ei ole pelkästään Suomesta. Niin sillä, että uskaltakaa myös ottaa siihen kontaktia, koska sillä pystyy oikeasti tekemään myöskin tuloksia. Niin kaikki tiedot löytyy tuolta alta. Nyt tehdään loitonnuslaitetta. Mutta siis joo, niin toi mun reenihän näyttää periaatteessa kokonaisuutena siltä, että sehän on niin kaikkien sääntöjen vastainen, kun siinä on samaa liikemallia. Esim. bulgarialainen ja RDL on pitkän lihaspituuden liikkeitä molemmat. Mutta kun siinä on sitten taas, niin kuin mä sanoin, yhden raajan liike pakko olla, koska selkeä lihasmassa ero, että mä en pystyisi periaatteessa tekemään vaan RDL:ää. RDL:ssä nytkin oli ongelma, että meillä selällä nostaa joka kerta. Se on niin helppo mun lähteä tekemään sieltä, niin siksi mun pitää miettiä tämmöisiä asioita, että mä saan sinne, minne mä haluan, enkä mä tee jollain muulla
vahvemmalla lihasryhmällä. Voi kuulostaa oudolta, mutta näin se vaan on. Mut joo, siis tässä tullaan taas siihen, että kun tää on mulle mielekästä tehdä, tää toimii, tää palvelee mua. Ja sit kun se volyymi ei taas kasva hirveästi, kun sehän on viikkotasolle laskettu totta kai, että se on fiksu, pystyy käyttämään kuormia. Sitten prässi on parasta paskaa tässä ohjelmassa, niin en varmana luovu, vaikka se olisi miten huono liike tähän tai RDL. Turhaa toistuvuutta tässä kohtaa, mutta tää toimii mulle, niin sitten mennään taas tähän yksilöllisyyteen, että kaiken ei tarvi olla aina optimaalista ja ihan täydellistä. Mut joo, reeni oli siinä, mä oon ihan kuollut viikkoraporttien purkuun ruokakaupan kautta toki nyt tästä kohtaa, mutta mitä mieltä olit? Tehdäänkö lisää tupevideoita vai jätetäänkö taas vuodeksi sitten tekemättä? En tiedä, kertokaa tohon alle. Mitä haluatte nähdä? Me koitetaan Lauran kanssa sitten jotain keksiä. Pistä kanava tilaukseen, tykkää, kommentoi. TMS nähdään ehkä seuraavassa videossa tai nähdään seuraavassa videossa. Moro!